Moikka kaikki, tervetuloa kanavalle. Vaasalaismiehet raiskaiset vuoron perään ja löysivät uhrinsa kaupungin. Pohjanmaan käräjäoikeus on tuominnut 31-43-vuotiaan miehen törkeästä raiskauksesta kolme ja puolen vuoden vankeusrangaistuksen. Ihan liian pieni vankeusrangaistus, pitäisi olla vähintään kuin 50 vuotta. Uhrinsa miehet raiskaiset vuoron perään he käyttävät hyväkseen paitsi väkivaltaa myös uhrin pelkotilaa. Pohjanmaan käräjäoikeus määräsi Filip Mujoissa Kimijuan John Mark O'Kello on heti vangittavaksi ja passitettavaksi Valsan vankilaan. Uhrilleen tuomittujen tulee korvata yhteisvastuullisesti loukkauksen aiheuttamasta kärsimyksestä 8000 euroa. Ja sekin on järkyttävän liian pieni, se on joku 20-30-40 000 vähintään. Pitu raiska ja paskat, pitu jäteläjät. Sekä tilapäistä haitasta 1000 euroa. Summat on maksettava korkoinen rikospäivästä lukien. Rikosta tapahtui Vaassa 26. maaliskuuta 2017. Kimua ja Okello olivat kohdanneet kaupungilla naiset, jonka veivät heistä toisen asuntoon. Asunnossa miehet pakottivat naisen sukupuoli yhteyteen. käyttivät hyväkseen sekä väkivaltaa että naisen pelosta aiheutunutta puolustuskyvytöntä, tilaa ja kykenemättömyyttä ilmansa tahtoa. Kimo ja Okello raiskat uhrissa vuoron perään. Kahdesti lukkojen takana. Uhrinsa vammoja ja kipua sekä särkyä. Nainen teki heti rikosilmoituksen, Kimo ja Okello otettiin kiinni kahta päivää myöhemmin ja vangittiin. Heidän vapautettiin kuitenkin muutaman päivän kuluttua taas uudelleen ja pidätettiin kesäkuussa 2017. Kahden päivän pidätyksen jälkeen miehet vapautuvat. Nyt yli kaksi vuotta myöhemmin miehet vastasivat syytteisiin syksy syksyllä vapaalta jalalta. Minkä vitun takinoin noin vitun raiska ja vitu jäteläät on vapaalla jalalla? Vittu muu menee hermonaihin, vitu Suomen päättäjä kusipäihin kanssa. Pohjanmaan käräjäoikeus käsitteli asiaan suljetun ovin ammattituomarin ja kahden lautamiehen kokoonpanossa. Ei erityisen nöyryttävää. Käräjäoikeuden julkisen selostajan mukaan asianomistajan uhrin kertomus on sekä uskottava että johdonmukainen. Muu asiassa esitetty todistelu tuki vahvasti asianomistajan kertomusta. Vastaajien kertomuksessa vasta vastoin oli piirteitä, jotka heikensivät niiden uskottavuutta. Käräjäoikeus katsoi, ettei sille varten ottava epäilystä vastaajien syyllisyydestä. Rikos on törkeä, koska miehet ovat tehneet rikosta yhdessä ja vuorotellen. Teko myös kesti kauan ja yhdyntöjä oli enemmän kuin yksi. Käräjäköys kuitenkin hylkäsi syytteen siltä osin, että raiskaus olisi tehty erityisen nöyryttävällä tavalla. Vittu! Oli se raiskaus minkälainen tahansa, niin se on aina nöyryttävä sille naiselle, totta kai. Mä en niin osaa vittu käsittää näitä Suomen vitun päättäjän vitun, vitun, ajatuksen juoksu ihan oikeesti. Itsenäisyyspäivän alla torstaina annettu tuomio ei ole lainvoimainen. John Marko Kello oli vuoden 2017 kuntavaaleissa ehdokkaana Vaasassa. STPn listalla hän sai kolme ääntä. Miten vitussa joku voi olla vittu tuo kuntavaaleissa vittu mukana ja silti se on tällainen jätelläjä? No, maahan muuttajat. Kylmä totuus on vaan, että ne ei tulo se Suomi takaisin vaan suomalaisille. Ei tässä saata vittu mikään muu. Vittu, me tänne otetaan noita vittu paskahuoria, vittu raiskaa suomalaisia, vittu naisia lapsia tänne näyt. Eihän siinäkään ole niinku mitään järkeä, eikä vittu on niinku... jätä! Aivojen käyttöön sallittu suvakit.